ollaan DNA tulevaisuuden ammattilaiset ensi-illassa, jossa tällä kertaa nyt nähtiin 2 tulevaa dokumenttia, jotka tulee siis, ensimmäinen niistä tulee YouTubeen nähtäväksi huomenna perjantaina aamulla, ja täällä Enskari-tilaisuudessa nyt nähtiin 2, eli Janne Saarikko on tässä nyt juuri nähnyt 2 ensimmäistä tulevaisuuden ammattilaiset dokumenttia, lyhäridokumentteja, ja ajattelin kysyä Jannelta nyt, että minkälaisia ajatuksia nämä 2 dokkaria herätti sussa? No, itse asiassa herätti sellaisia ajatuksia, että se oli oikeastaan kiva nähdä. Siellä oli monenlaista asiantuntijaa puhumassa ja oli kiva nähdä, että siellä oli niin kuin jonkinnäköistä konsensusta sille, että tulevaisuus on täällä, eikä se, että puhutaan, että silloin joskus ja science fiction ja näin edespäin. Aika paljon tuki niin kuin omia ajatuksia ja näkemyksiä siitä, missä mennään. Näyttää ihan hyvältä. Itse asiassa ihan mielenkiintoista nähdä, mitä sieltä on tulossa niistä muista dokkareista. Kannattaa katsoa. Toi ensimmäinen noista käsitteli nimenomaan kaupunkia ja kaupunkiin liittyviä niin kuin tulevaisuuden näkymiä, että jäikö sieltä kaupunkiajattelusta sulle mitään sellaista, mitä sä koit, että on sun elämässä tai sun todellisuudessa tällä hetkellä relevanttia? Joo, kyllä siinä on itse asiassa se kaupunkitilan käyttö ja se, että mikä on työn tekemisen paikka esimerkiksi hyvänä esimerkkinä, ja sitä, että miten teknologia pystyy muuttamaan asioita. Meillä tulee niin kuin koko kaupunkiympäristö tulee muuttumaan jollakin tavalla, meidän joukkoliikenne tulee muuttumaan, tilankäyttö tulee muuttumaan, se miten ihmiset käyttää aikaansa tulee muuttumaan, ja se on niin kuin todella mielenkiintoista ja jäi mieleen, ja oli pääosin samaa mieltä jopa sen kanssa, mitä tuossa dokkarissa sanottiin. No sitten se toinen, niin sehän oli niinku terveydenhuollosta ja siihen liittyvistä asioista. Onko sä kuinka monen itsensä mittaaja? Oot sä hurahtanut näihin mittauksiin? No, mä aina hurahdan jokaiseen asiaan vähän väliä, niin olen ollut joskus itseni mittaaja. En ole tällä hetkellä, koska mä itse asiassa ehkä edustan sitä puolta, joka ei välttämättä halua edes mitata liikaa. Totta kai mä jonkin verran mittaan. Mulla ei nyt yhtään mittausranneketta tässä näin, koska seuraava on postissa. Suomen Posti, toimittakaa paketit ajoissa perille. Mutta kyllä se on mielenkiintoista, ja sieltä tulee niin tuossa terveydenhuollon ja soten puolella tulee todella paljon niin mielenkiintoisia juttuja. Niin kuin esimerkiksi tuo Medoc, joka tuossa mainittiin yhtenä, ja siitä puhuttiin täälläkin sitten vielä erikseen. Ja samoin mä odotan paljon niin sellaisia niin vanhojen ihmisten palveluita ja oloa parantavia juttuja, erinäköisiä exoskeletoneja, joilla pääsee kävelemään, ei ole lukittu kotiin ja kaikkea muuta tällaista. Näin, se on todella mielenkiintoista sekin myöskin. Mutta itse en ihan hirveästi mittaa tällä hetkellä, että en tiedä mitä kello on, jos totta. No niin, tietohan ei aina lisää tuskaa, mutta joskus on parempi, että voi vaan hyvin ja sen tietää ihan ilman mittaamista, että on tämmöinen ihan luonnollinen mittari kuin fiilis. Kyllä. Ja kannattaa tutustua ja googlettaa, mikä on SAM-strategia. Mä oon oppinut tänään uuden asian Facebookin kautta. Okei. SAM-strategia. Okei. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Yes. Kiitoksia. Kiitos.